Niin, ja sitten odotetaan, että vastaportit aukeaa. Sinne hyllylle. Rami, miltä nyt tuntuu? Hienolta. Hienoa. Ollaan lähes Itämerellä. Kivan aikaan tultiin kyllä kertaa. Niin, sitten rupesi aukeaa. Seatbelts, we are going. No eipä sieltä nyt kauheasti vettä. Suurta korkeuseroa ollut. Ei. Tämä oli oletettua loivempaa. Ei tässä ollut. En mä itse asiassa huomannut näissä mihinkään. Ei. Mut sanotaan silloin, kun Se on varmaan vuorovedestä. vuorovesi on ylhäällä, niin sitten se korkeusero on valtava. Mut nyt se on aika nollissa. Nyt on ylhäällä, niin sitten kun se on alhaalla. Ei nimenomaan, just näin. Sulla on väriltään semmonen, että sallii. Tuommoinen peessi, siis tuommoinen vaalean ruskea. Se on kyllä maailman kiitollisin väri. Mitä? Peessi, semmonen vaalean ruskea, siis semmonen pyökin. En usko, että siinä on mitään. Joo. No aika satavarmoja härpäkkeitä. Joo, ei. Joo, ei, mutta kyllä se, kato, se antoi se virhekoodi, siis virheteksti ihan sinne, että ei se niinku... Mihin se virhekoodi tuli? Siellä on se ohjauspaneeli, niin se tuli sinne. Siellä on ihan teksti tulee, että failure ja... Onko nämä kaikki laitteet niin sen varassa? Mitkä kaikki laitteet? Teipata. Joo. Mitäpä tässä Pohjanmeren penslaajat on saapumassa kotivesille ja hyvin penslattuina ja kuitenkin sielu ja ruumi voimissa. Näin matka eteen. Toi muistuttaa ihan kun sanonko mitä alkanis. En sit sano. Onko sä tehnyt noin ennenkin? Joo. Olis tää nyt keksitty? Tää on normaali toisen piirtein. Lähtee kolmannella kuulostaa jotenkin tanssijärjestelmä. Mä laisin laita niitä sipuleiseen salaattiin. Pohjanmeren penslajat. Ota ne Polttoainetta.
Vauhti on vaan 15 knotsia ja tässä vaan laitetaan iltapalaa. Tai lunssia oikeesti tällä kertaa. Ja yyttöä näkyy. Inhottava keli, aurinko paistaa koko ajan. Mutta koska olemme karastuneita merenkävijöitä, me kestämme sen, että aurinko paistaa ja vene kulkee hyvin. Kurva. Pekka, Edelläkävijän asema on raskas. Näin on. Näin on. No vittu, kyllä mä oon joka porukas missä mä oon ollut, niin kyllä mä oon aina ollut se suupää. Ei mitään oo paikkaa ollut semmoista. Enkä ihan suurta katastrofia saanut missään aikaiseksi. Vielä. Down. Down, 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 down. Woohoo! toi vihreä nappi tuolla kulmassa tuossa mikrofonin vieressä. Älä ota pois. Lähtisikö jotain muuta? Hyvin lähtee. Hyvin lähtee. Sulla on elastinen lanne, kyllä mä sanoisin, että mä annan sit 9,5. Joo. Tää on parhaita. Ei se ole kiire mihinkään.